Miksei aloita sit? Ja aloitti se. No niin, terve taas. Täällä on joku. No ei etes. Täällä on vaikka Killcam 111 ja tuo toinen on ES Jonne. Fail. Ja me pelataan tällaista peliä kuin Minecraft-kikkeli. Ja saattaa ehkä lagittaakin Kelinan ja mun. Mutta ei nyt sentään. Rautaa! Mä löysin lisää rautaa. Mä vaan yhtäkkiä alkoin hakkaamaan niin rautaa. Ja nyt me saadaan enemmän rautablokkeja. Ei tarvi. Onko se talon juttu valmis? Huppista. Ei nyt vielä, mutta mulla on. Mä ostan täällä koko ajan rautaa. Paljon sulla on jo rautaa? 64 ja 15. No nyt sulla on aina jammikin jankko riittää jämpölien. Okei. Nyt mä alan valmistelemaan sitä mun kotia. Joka on aivan perseestä. Eikä ole. No tää on näin pikkunen, mutta ei se haittaa. Kyllä sinne pari arkkua mahtuu. No niin, ja sitten mä teen tänne hirveen kellarin. Ja sä oot siellä, mä näen sun nimeä. Mäkin näen sun. Ei, siellä on Killcam. Tää ihmettä, täällä on joku luola. No ei haittaa, mä voin sitten mennä sinne. Ei oottakaa, mä laitan yhden jutun. No laita pois. Haittaaks? Noin. Mites se nyt teki? Mä laitoin yhden jutun vaan housuihin. Okei. Ei ton nimi etes oo ES Jonne. Ei nyt taida ollakaan. Se näkis kypästä. No niin. Ja sitten sen näkee myös sun housuista. Mun nimestä. Aha, sä oot siinä. Ja. Oho, huppista. Hakkas sää vaikka. Niin saat ainakin siitä parit rautablokkia. Jaha. Mitä sä tuohon teit? En mitään. Meipä Muuten tonne, vaan siellä siinä on trolli. En nyt taida kyllä vielä mennä. Kumminkin joku ES. Ikäraja No niin, siellä- 15. Kyllä siellä on ES-tölkki. Pitäisikö tämä uskoa? Mä haluan sun tölkin. Ei kun, siis arkun. Tölkin. No en halua tietenkään. No niin, ei kuvata enää, koska joku pimpotti hei.